Moikka vaan kaikille. Tänään mä oon saanut tänne seuraksi ihanan Pilvin. Ja oikeastaan sä voisit vähän alkaa kertoa, että kuka sä oot. Tällä hetkellä päätoimenkuva on kalevalainen jäsenkorjaaja. Teen nyt hoitotyötä kaikin tavoin ja toimin Salossa pääasiassa. Kangasalla on vielä jokunen asiakas, mutta Salo on mun nyt pääpaikka, kotipaikka tässä kohtaa. Ja sitten näitä henkimaailman hommia on tullut tähän mukaan. Miten sulla tuli henkimaailma, sun elämä tai henkisyys ylipäätään? On se varmaan aina ollut jollain tasolla, että on semmosia hetkiä, että se on ollut enemmän. Että on ollut sitten aina välillä jollain kurssilla ja sitten on taas unohtunut, että on tullut niin kuin elämän väliin ja tehty noita arkijuttuja. Mutta aina kuitenkin ollut semmoinen, että kun tulee joku ajatus, idea tai joku, että nyt mä haluan mennä ja tehdä niin se on ollut semmoinen hirveän vahva, mitä kohti on sitten lähtenyt meneen. Välillä vastustaa enemmän, välillä vähemmän, mutta niin kuin mennyt sitä niin kuin omaa tietä kuitenkin. Ja ehkä tämä nyt sitten lähti vahvistumaan tuossa vuodenvaihteesta, kun tuli sitten elämänmuutoksia isompia, niin siinä hyvin vahvasti sitten kääntyi niin kuin sisäänpäin. Ja sitten tuli kaiken näköisiä videoita, sunkin videot siinä kohtaa sitten pölähti niin kuin näkökenttään. Ja sieltä on herännyt sitten paljon ajatuksia ja kaiken näköistä. Niin ja sitä kautta tulit sitten piiriin ja me kohdattiin. Kyllä. No, olisikohan se ollut, en muista ehdinkö vielä tammikuussa katteleen isommin videoita, mutta varmaan helmikuussa viimeistään. Ja kaveri mulle vinkkas jonkun ja sitten kun YouTube suosittaa sieltä sitten seuraavia, niin sieltä lähdin katteleen ja oliko se sitten huhtikuun, kun mä tulin sitten rohkaistuneen ensimmäisen kerran. Että kun alkuun oli joku, mä niin kun sillä lailla resonoi valtavasti, että niin kun kuulosti kivalta ja sitten se sanoi sen taikasanan, että piiri. Mikä piiri? Missä? Mä haluan kans. Kyllä. Joo, ja siitähän se itse asiassa mun ehdottelu lähtikin sulle. Että mun nousi tosi vahva tunne, että sä olisit niin kuin Saloon piirin vetäjä. Ja se, miten se lähtee sitten muokkautuu sinne, niin siitä ilmoitetaan kyllä. Se kai selviää sitten aikanaan. Että kyllä. Vaatii toki tilat sun muut. Ja tila olisi se ensimmäinen, mikä tässä nyt niin kuin olisi tarpeen. Ja siitä on se sitten aloittaa. Tämä on helppo, kun mäkin laitan aina universumille pyyntöjä. Vaan niin kuin, että laitetaan tälleen, niin kuin, että Salo on joku piiritila. Niin sitten voi suhu ottaa yhteyttä. Laitetaan sun yhteystiedot sitten tuohon viestin, tai tuon videon siihen viestikenttään boksiin siihen, että saa ihmiset olla suoraan suhun yhteydessä. Joo. Mutta haluatko sä kertoa vähän lisää sun työstä? Mitä se niin kuin niille, ketkä ei tiedä, mitä se on, niin mitä siinä tehdään? No, kalevalainen jäsenkorjaus on kokonaisvaltainen hoito. Eli siinä käydään aina joka kerta koko keho läpi. Ja eli aletaan ihan sieltä jalkapohjista ja siitä sitten edetään päähän asti. Ja tarkoitus on niin kuin se, että pehmennetään niitä kudoksia, lihaksia, kalvoja, mitä siinä on, mutta myöskin sitten aktivoidaan hermosto, tekee sitä kehon omaa hoitoprosessia eteenpäin. Ja sitten sieltä vapautuu myöskin, vaikka asiasta ei välttämättä ääneen aina puhuttaisi, mutta sitten erinäköisiä tunnepuolen taakkoja. Et keho tallentaa sinne solumuistiin kuitenkin kaiken näköisiä traumoja ja kokemuksia ja usein negatiivisia ajatuksia. Niitä saattaa sitten välillä tulla siinä hoidossakin jo ihan sillä lailla, että kun mennään niin kuin fyysisellä tasolla kehon läpi purkautua esimerkiksi jonkun onnettomuuden jälkeen. Taikka tämmöisiä, no paljon on ollut, että on lapsuudessa pudonnut keinusta ja se on sitten jäänyt tuonne häntäluun seudulle vaikuttaa. Taikka erinäköisiä rappusissa kompastumia. Ne nousee siinä kuitenkin ihmisestä matkan varrella, kun tehdään sitä
ja käydään sitä kehoa läpi, ettei mun tarvitse tietää siinä, kun mä aloitan, että mä katson vaan, niin kuin, että okei, no tossa on nyt aika kireetä ja toi nyt vetää vähän tonne suuntaan ja ehkä saattaa olla lantio vähän vinon näköinen, taikka olkapäät ei ole ihan balanssissa, mutta tota, ne siinä matkalla selviää sitten kaikki. Sormet tuntee. Hauska, kun sä sanoit ton, että jos on lapsena tippunut vaikka keinosta, niin mulla tuli saman tien välähdys, kun mä oon tipahtanut kiipeilytelineestä. Ja mulla on silloin mennyt lapaluut vähän vinksalleen. Että mä sain muun muassa vapautuksen liikunnasta, että muut oli liikkatunnilla, niin mä roikuin puolapuissa. Koko sen liikkatunnin, että aina välillä pääsin vapautumaan, mutta et sillä niin kuin sai sen lapaluun vähän niin kuin paranemaan, mutta tota. Ehkä se olisi hyvä katsoa kuitenkin kokonaan vielä, että niin, se ei kyllä rahaa siellä mukana. Että nämä monesti niin kuin, just tämmöistä, mitä lapsenakin sattuu, että pudotaan sieltä täältä tuolta, kompastutaan, kaadutaan, mennään pyörällä ja heitetäänkin hukskeikkaa ylitte. Ja sitten kun niin kuin noustaan, no joo, parku on ehkä suunnattu vähän aikaa, mutta sitten kun katsotaan, että okei, ei tule verta eteenpäin. Ei mitään hätää, se on kaikki on ihan hyvin. Ja yleensä sanotaan, että ei haittaa, niin vaan. Niin tota, kukaan ei kiinnitä niihin mitään huomiota sen kummemmin, no joo, äiti ehkä puhaltaa tai jotain tämmöistä, mutta niin kun, eikä sitten katsota et, niin kun isommin sitä, että katsotaan vaan se, että okei, onks haava, tuleeks verta, menis joku rikki, mutta ei ajatella sitä, että jos sä esimerkiksi putot, siis vaikka ihan vaan, että sä istut tuolin viereen, että sä putot pyrstöllesi lattialle, niin sun voi tärähtää siinä, että jos se osumiskulma nyt sattuu just kohdalleen, niin vaikka häntä luu vähän vinksalleen, taikka sitten jää niin kuin täräyksestä lantio kanittaa vähän huonoon asentoon, että se ei olekaan niin kuin ihan irtonainen, semmoinen niin kuin vapaasti liikkuva. Niin se ongelma siitä voi tuntua ehkä vasta 30 vuoden päästä, kun rupeaa tulemaan muuta kremppaa, niin ne usein menee sitten kaikki nämä sinne ikälaariin nämä tyttö, mistä kaivetaan niitä sytäriä. Nämä nyt on tehdä tämän ikäinen ja no nyt tässä kohtaa tulee jo sitten vähän sitä ja tätä ja tuota. Me ei mietitä sen kummemmin, että voisiko niillä asioilla tehdä jotain, vaan jotenkin ollaan kauhean valmiita hyväksyä. No, tämä nyt on, tämä on aina ollut tämä jalka vähän tämmöinen. Niin. Se nyt tästä vähän särkylääkettä siihen joo vaan, niin joo. Just tämä. Sä oot nyt kaksi kertaa maininnut häntäluun ja musta tuntuu, että se on mulle, mulle myös sekin. 2014 me oltiin koko perhe ja anoppi puolisoineen Turkissa. Ja tota, mun keskimmäinen, tai siis silloin mulla oli vain kaksi lasta, mutta tota, tää niinku, tällä hetkellä keskimmäinen niin halusi sitten, että äiti laskee tämmöisellä ilmapatjalla niinku altaaseen lasten liukumäestä. Ja tota, no nyt totta kai mä menen niinku päästin sisäisen lapsen valloille ja näin, kunnes sitten tajusin, että tosissaan sehän on lasten allas, missä on hyvin vähän vettä. Ja kun me tullaan liukumäkeen aika täysillä ja mä olin kuitenkin aikuinen ja painava, niin tota, mun häntäluu tärähti sinne altaan pohjaan. Ja muut sitten siellä meni kaikilla näillä banaaniveneillä sun muilla ja mä yritin sitten epätoivoisesti olla kyljelle ja aurinkotuolissa, koska se teki häntäluuhun aika ison, pitkäksi aikaa tosi ison kolhasun. Niin jostain syystä mun rupeaa nyt nousemaan se, että mun täytyy päästä sulle hoitoon. Joo, mä voin vahvasti suositella. Joo, kyllä. Joo, mulla oli se jo vähän aikaisemmin mielessä, niin kuin mä sanoin, että täytyy varmaan jossain vaiheessa tehdä sinne Salon suunnalle reissu. Että kyllä tämän, nyt se selkeästi tuodaan tässä hetkessä, että syy miksi mun täytyy tulla. Rupeaa löytymään niitä syitäkin. Ja joo, varmaan kaikilta löytyy, kun vähän rupeaa miettimään, mitä on tullut tehtyä. Kyllä. Ja sitten ehkä sen takia myös tässä nyt mulla nostetaan näitä, että ihmiset voisivat niinku ymmärtää, että se on niinku hyvinkin semmoista arkista juttua, mikä voi olla. Että ne on usein, siis meidän jumit tulee asioista, mitä me ei ajatella, vaan ne on niitä rutiineja, mitä me tehdään, että joku toistoja esimerkiksi työssä, taikka, tai sitten se voi olla se kännykkä, tai niin kuin, miten me tietokoneella tehdään. Tietokoneella paljon on. Ja et, tota, kun ei me ajatella, ja sitten tosi vähän ihmiset tekee kuitenkaan, sit jos on tietokonetyö, niin sit sitä taukojumppaa tai sillä katkaistaan se, niin kuin se semmoinen eteenpäin oleva. Tai sitten, että jos ajellaan paljon autolla, että sitä saatetaan mennä täältä Lappiin yhdeltä istumalta, ei tunnu missään. Sitten ihmiset, vähän
on niinku toi alaselkä semmonen, että ei nyt, ei se oikein ole hyvä. Että ei muisteta pysähtyä välillä. Vaikka ei siihen bussipysäkille ja sitten sen auton ympäri ja sitten taas jatketaan. Että niinku pienikin riittää. Kyllä. Mut sitähän itse asiassa koko henkinen polku ja elämä on, että ihmiset ei aina ymmärrä pysähtyä. Juuri. Koska se pienikin pysähtyminen riittää siitä arjesta. Juuri. Ja se on nimenomaan just semmoista, että sä kuulostelet, mitä sun sisältä lähtee nousemaan. Joo. Se on hyvin samaa ja mä usein saarnaan niin kuin rutiinien muutoksesta sillain, että jos meidän työssä nyt on vaikka jatkuvasti tämmöinen liike, että mitä me tehdään, niin me saataisiin se pois. Niin kuin opetella, että me voitaisiin tehdä se asia eri tavalla, niin no, se on ihan sitä samaa semmoista, saattaisiko aivopesua. Kyllä. Että hinkataan jotain asiaa sen aikaa, että se menee tuonne perille. Nimenomaan. Ja se, silloin kun rupetaan muuttaa omia rutiineja, niin sehän tapahtuu pienin askelin. Nimenomaan. Et sitten kun on tämmönen, niin kuin minä. Heti tänne kaikki nyt. Niin, juuri tämä. Mä oon onneksi nyt pystynyt löysätä siitä. Se on ihan puhtaasti luontoyhteyden niin kuin ansiosta, että on saanut sen rauhan. Mutta se, silloin kun haluaa kaiken saman tien, niin helposti tulee myös semmoinen epäonnistumisen fiilis, jos ei joku juttu saman tien onnistukaan. Mutta sitten kun me ollaankin armollisia meille itselle ja tehdäänkin se sitten silleen pikkuhiljaa, niin sitten se rupeaa se muutos tulemaan niin paljon voimakkaammin näkyviin, mutta se vaatii aikaa. Pitäisi malttaa tehdä se yksi asiakin. Niin. Valmiiksi. Kyllä, ja se ei ole helppoa ollut ainakaan itselle tällä polulla millään tavalla. Mutta sitten mä huomaan sen myös, että nytkin mua ohjataan tekemään musiikkia. Mutta sitten mulle tulee myös tosi voimakkaasti se, että mun pitäisi tehdä omat kortit ja retriitin järjestää. Tavallaan, että mulle tuodaan paljon asioita samaan aikaan, mutta se, että mä löydän tasapainon niiden välillä, mä pystyn toteuttamaan niitä kaikkia, kun mun ei tarvii niitä kuitenkaan niinku samana hetkenä työstää, mutta että mä voin työstää niitä koko aika vähän niinku omalla painollaan jokaista. Mutta se vaatii sen, että mä hiljennyn ja pysähdyn ja mietin, että mikä on seuraava askel. Joo, se on mulla itsellä kanssa niin kuin monta palloa yhtä aikaa ilmassa. Aina, että on oppinut tekemään niin kuin, ja tulee aloitettua yhtä ja toista ja kolmatta. Ja sitten aina välillä, että hei, pitäisikö sun taas palata siihen ensimmäiseen ja tehdä vähän sitäkin, ettei ihan ole. Nimenomaan. Millaisen, niin kuin, silloin kun sä oot lähtenyt henkiselle polulle, niin miten se on niin kuin, tuonut sulle elämään muutosta esimerkiksi ihan perusarkeen? No, ensinnäkin sitä rauhallisuutta. Hyvin tämmöinen kärsimätön heti tänne kaikki nyt ADHD-sinkoilija, niin se elämä on hetkittäin ollut aikamoista kaaosta. Eikä pelkästään niin kuin se ulkonainen kaaos siinä niin kuin esimerkiksi eteisessä, vaan niin kuin täällä pään sisällä myöskin. Nyt pysyy paremmin niin kuin asiat kontrollissa siis sillä tavalla, että mä ehkä saatan tietää nyt, missä ne mun tavarat on. Ja mä muistan sovitut asiat ja pysyy niin kuin sillain, että jos on jotain kalenterissa, niin mä pysyn niissä. Ja no joo, välillä unohtuu sitä sun tätä. Lapset tästä mulla aina sitten muistaa vähän nauraa, mutta ei nyt voi olla täydellinen kumminkaan. Niin. Ja sitten mä koen myös sen, että silloin ainakin itse, kun jotain vaikka unohdan, niin se kertoo tietyllä tavalla mulle, että joku osa musta on edelleen tosi kuormittunut. Että se jotenkin, että tavallaan, että ei pysty prosessoimaan kaikkea sitä, mitä niinku... Joo, ei riitä kapasiteettia. Niin. Että jostain pitää pystyä vielä siltikin niinku karsimaan ja tinkimään, niinku, että saisi sitä rauhallisuutta sinne tilalle lisää. Joo. Itse on kyllä niinku hyvin huomannut, että aina kun tulee jotain vähäkään semmoista, että tuntuu, että muisti pätkii tai jotain, niin sitten on samat, että mun pitää mennä luontoon. Että... Joo. Kuin tärkeässä osassa sulle on luonto? Se on aina ollut tosi tärkeä. No nyt sinne raahaan päivittäin koira, että tulee niin kuin aamuinnilloin käytyy vähintäänkin se pakollinen leuki. Mutta kyllä mä oon, niin kuin... mä oon aina ollut, no tietysti maalta lähtöisin, siellä on ollut niin kuin se luonto ympärillä koko ajan ja sitten no, mä
vähän tämmöinen, että mä laidunnan sitä aina kun kesäkausi. Niin kun se kävelles menee kaikkeen suuhun. Nuorimainen taisi mulle joskus sanoa sillain osuvasti, että ei sulle äiti kannata tuoda kukkii. Mm. Miten niin? No sä oot niin kuin lehmä, sä syöt ne heti kaikki. Ihana. Ei sit voinut suuttua, tässä oli niin jotenkin hienosti sanottu, mutta se on jäänyt mieleen. Olisikohan ollut joku 4 V:tä jotain? Joo. Tällainen paha tapa on kyllä jo, että tuppaan syömään kaiken mitä löytyy. Mutta kerään varjoja sieniä. Aamulinkit on vaikeita, jos ei voi ottaa niitä kaikkia tatteja kainaloon, mitä siellä näkyy. Tai niin, sillain, niin. Että koira ei aina oikein ymmärrä, että ai sieniä vai älä nyt viitti. Et taas. Niin, sitten painetaan kaasua. Joo. Mutta siis toihan on ihan täydelliset, että pystyy niinku hyödyntämään sen, mitä äiti vaan meille tarjoilee. Mielellään kerään sieltä kaikkea. Aina on ollut niinku yrttejä. Savaissa elämää keräsin ihan myyntiin asti, mutta nyt ei niinku siihen paikkaa eikä semmoista resurssia. Mutta sieltä pystyy hyödyntämään paljon. Kyllä. Ja mulla itsellä, niinku, mä en ole sanonut semmoista kasvatusta, että mä ymmärtäisin hirveästi niinku yrteistä tai niinku, vaikka mun äiti kyllä niinku, silloin on aina ollut tosi paljon kasveja tälleen, mutta ei mua silleen viety luontoa tai en ainakaan muista, että olisi viety ja kerrottu, että hei toi on tää ja näin, että mä tuossa sitten alkukesästä, vai milloinhan se oli, niin kävin tämmöisen shamaanimiehen luona ja sitten hänen luokse menin, niin mulla oli hirveä tarve, että mun pitää viedä jotain hänelle. Ja mä mietin, että mitä haluu tai mitä voi ihmiselle viedä, joka on henkisellä polulla ollut käytännössä koko ikänsä, joka ei arvosta materiaa. Mm. Ja sit mä kävelin kaupassa niin kuin vihanneskojun ohi ja mä olin sanonut, että mä vien herneitä ja mansikoita. Ja mä mietin, että no, viedään nyt sit herneitä ja mansikoita. Kunnes sitten siellä ollessa niin mentiin astioitten kanssa sinne hänen pihalle keräämään villiyrttejä. Ja mä oon aina ajatellut vaan, että ne on niinku rikkaruohoja. Ja sit kun hän kertokin mulle, niinku, että tää on tää, tästä tulee tämmöstä tällaista ja sitä kannattaa ottaa sieltä ja tuolta ja tälleen. Ja sit kerättiin meille salaattia siihen ja tajusinkin sen, että ne herneet ja mansikat oli sitä salaattia varten. Et se oli, ne mansikat oli täydellinen lisä sinne. Niinku. Ja sitten jotenkin niinku se... Se, mitä siihen lautaselle sai, niin se oli niin, niin huikea, että suoraan vaan pihalta pöytään. Ja niin kuin, että se avasi mun silmiin se käynti tosi paljon. Myös niin kuin, muutenkin, mutta niin kuin varsinkin just tämän, niin kuin, mitä tämä luonto tarjoaa meille. Niin. Meillä on myös paljon se, että meidän kesä on vähän lyhyt, että se on niin kuin loppumassa niin kuin nytkin, mutta kyllä siellä vielä on tuoretta. Siellä käy sellainen lehteä, voi kukaan lehteä, mitä voi ihan huoletta nappasta. Kyllä. Suuhunsa. Siellä on paljon mahdollisuuksia. Sä menet niin kuin aamupalalle luontoon? Käytännössä joo. Aika usein tulee, koiran kanssa lähdetään sit kotoa. Siinä on semmoinen kiva niin kuin polku tehty sinne mettään, mutta koska se on tietysti koneella tehty, niin siellä on puukylissä vähän haavoja. Joo. Mut siinä on kuusi on erityisesti semmoinen, että siellä on semmoisia kivoja pieniä pisaroita. Sieltä usein nappaan sit pihkan palan suuhun, niin siinä on kävellä, että saa päivän määrin. Joo. Luonnon oma purkka. Juuri. Joo. Tämä on kyllä niin kuin, mä koen, että itsellä on siis paljon opittavaa vielä tuosta, mitä niin kuin luonnosta voi hyödyntää. Ja niin kuin koen myös, että mua työnnetään koko aika siihen suuntaan. Joo. Ja tämäkin on tietynlainen oppiläksy itselle, koska mähän on aina tappanut kaiken kasvin. En mä osannut millään tavalla pitää mitään hengissä. Kunnes nyt on sitten 3 amppelia kotona roikkumassa ja sieltä jaksan ihmetellä, että miten ne tekee koko aika uutta. Mutta mä oon vähän väliin juttelemassa niille mukavia. Joo, kyllä se. Ja kasvit niin kuin kotonakin, hän tekee siitä viihtyisen siitä. Kyllä. Ja puppistaa sitä huoneilmaa niin valtavasti niin sitä hyvää, mitä ne pystyy tuomaan siihen tilaan. Kyllä. Ja no siis tää on yksi asia, mikä mua myös niin kun aina vähän on triggeröinyt, kun varsinkin lapset tekee tosi paljon sitä, että turhaa repii kaikkia niin kun oksia tai tämmösiä. Sitten mä oon koettanut mun pojallekin sit selittää sitä, että kun se on elävä, että se on vähän sama kuin meiltä revittäisi hiuksia päästä.
että se tuntuu yhtä pahalle. Niin sit mä oon opettanut sen mun pojalle, että pitää kysyä aina lupa. Joo. Niin sit hän rupeaa selittää tätä, että jos se vaikka repäsee jotain, niin mä kysyin luvan. Se on niin yksinkertaista vielä siinä vaiheessa. Kyllä. Ja sit näin, että mä tiedän, että eihän niinku pahalla sitä revi tai mikään, mutta että jokainen lapsihan nyt on tehnyt tietysti mitä. Niin ja leikkejä, tai mäkin leikin Robin Hoodin joskus mun serkkujen kanssa. Niin jotenkin tavallaan se luonnon kunnioitus, niin se tulee jokaisella omaa tahtia, mutta tavallaan, että mitä nuorempana sitä niin kuin oppii, niin mä koen, että sen oivaltaa sit myös nopeammin. Joo, ja sitten ehkä ehdit tehdä niin isoja mokia matkalla. Niin, kyllä. Ja nämä mokat, mitä me tehdään, niin ne on oppitilanteita kaikesta. Oppi. Siis oonhan mäkin niin kuin ollut semmoinen, että mä auton liikkuvasta autosta heittänyt vaan jotain jätskitikkuun ja ties mitä. Niin, että nykyään sit niin kuin huomaa, että poimiikin sit jotain muiden roskia siellä, jos on vaan niin kuin välineet mukana, ettei nyt ihan omaa taskua kuitenkaan. Joo, mutta no, koiran kanssa kun liikkuu, niin on ainakin se koiran kakkapussi aina. Kyllä. Aika paljon tulee kerättyä just tuommoista, niin kuin muodostaa eniten noi tölkit tänä päivänä. Siis ennen se oli se lasikulma, kun niitä kohtiin. Mutta tänä päivänä just noi tölkit, että kun ei ihmiset ajattele sitä, että jos se siitä nyt sitten erinäköisten koneiden ja vesivirtojen ja minkä mukana nyt sitten liikkuukin sinne pelloille, missä ne on sitten koneet repii ne murusiksi ja sitten se on jonkun vatsassa sen jälkeen, että siihen kuolee sitten, on se sitten lehmä tai mikä hyvänsä, niin se on sitten meno, kun on sisuskalut vedetty rikki. Että se tekee ehkä kaikista eniten pahaa. Näkee sitä, mitä kaikkea tuonne heitellään. Joo, se on oikeastaan, että jos mua harvoin saa näitä rikkeröityä, niin kyllä toiset, kun näkee, että luonnossa on kaikkea roskaa, niin se on kyllä se, mikä vielä niin kuin kuohuttaa aika huolella. Joo. Mutta sitten taas, kun mä koen, että sekin on tietyllä tavalla sitä, että ihmiset niin kuin tietämättömyyttään. Että ei niin kuin kukaan varmaan ihan vaan, no se, että kun rikotaan, niin se toki on, niin kuin, se on ilkivaltaa. Mutta tietyllä tavalla, että jos jokaisen niin kuin tietoisuudessa olisi se, että kuin elävä ja tärkeä ja niin kuin täynnä oikeasti semmoistakin elämää, mitä me ei edes nähdä silmin. Niin jos jokainen tietäisi sen, niin ehkä myös kunnioittaisi sitä luontoa eri tavalla. Joo, ja se mikä on se tämän päivän sairaus on se välinpitämättömyys. Niin. Et, sitä näkee niin paljon tuolla, ettei vaan viitata. Et joku toinen hoitaa. Kyllä. Mun ei tarvitse ja taas meni jotakin. Ja siis sama se on niin kuin muihin ihmisiin viitaten. Kyllä. Mä yhden mun videolla kerroin siitä, kun Vantaalla Tikkurilassa oli siis kävelykadulle kuollut ihminen penkille. Ja se on aika vilkas kävelykatu. On. Ja siinä ei ollut kukaan siis oikeasti kiinnittänyt huomioon. Se oli ollut aika kauan siinä kuolleena. Mikä mun mielestä on tosi niin kuin hirvittävää, että niin kuin tollainen tapahtuu, mutta tietyllä tavalla mä koen, että se toimii myös silmien avaajana, että niin kuin ihmiset oikeasti ymmärtäisi sen, että vaikka olisi kuin sekavassa mielentilassa oleva tai näyttää, että nukkuisi tai että menisi oikeasti kysyä, että onko kaikki hyvin. Joo. Että se ei tänä päivänä uskalleta, kun sitä ei tiedä, no joku ottaa kuvaa tai sitten se käy päälle tai mitä ikinä nyt ihmiset pelkää, kun niin koko ajan pelotellaan. Niin ja sieltä se tuli, että se pelko estää taas. Et siinä vaiheessa, kun antaa sen pelon ohjaan, niin eihän me toteuteta yhtään mitään. Ei, se on aika äkkiä ollaan vaan siellä kotona. Niin. Verhot kiinni ja savupiipun päällä hattu niin sanotusti, että niin. Ei kukaan pääse vaan lähelle. Kyllä. Ja se on oikeastaan siinä vaiheessa, kun pystyy päästään siitä pelosta irti, niin tuntuu, että oma elämä alkaa kukostaa ihan eri tavalla, mutta se myös, niin kun, miten pystyy auttamaan muita ihmisiä sillä, että ei olekaan niin kun, anna sen pelon niin kun, kahlita. Ja tämä on itse asiassa ollut nyt tosi voimakkaasti kollektiivisesti tämä pelon käsittely. Et jos, niin kun, jos ihmisillä on siellä hankalia olotiloja, niin se on sitä, että meitä putsataan niin voimakas tahtia, että tavallaan että meidän kaikki, mikä aiheuttaa meille pelkoa, niin sitä työnnetään vaan. Joo, tosi voimakkaasti. Kasvaa. Kyllä.
Ja sitten toisaalta, kun niinku media pelottelee meitä koko ajan sitten milloin milläkin, että näitä nyt on kaiken näköisiä tauteja sun muita tässä tapahtumia maailmalla, niin sieltä niinku vielä ruokitaan sitä, että pelättäisiin sitä ja pelättäisiin tätä ja pelätään kaikkea. Ja sehän siinä just on, että mitä enemmän ihmiset on herännyt, mitä enemmän valo kasvaa meidän sisällä, niin sen epätoivoisemmaksi tämä toinen puoli käy. Joo, ja keinot kovenee. Niin, et tulee jopa semmoisia vähän niin kuin, kun ymmärtää asioita vähän eri tavalla nykyään kuin vaikka pari vuotta sitten, niin tietyllä tavalla jopa rupeaa huvittaa, että ei hitse, että ottaako ne nyt tommosen kortin käyttöön. Että et tavallaan menee jo vähän silleen niin kuin tietyllä tavalla jopa ala-arvoiseksi. Joo. No tuossa matkalla just nauroin, että eikö tätä päivää povattu, että on hirveä myrsky, että niitä sähkökatkoja ja kaikkea. No joo, kyllähän tuota nyt on joku kuunuri matkalta, mutta täällä paistoi aurinko, kun mä tulin. Niin, no totta kai täällä paistoi aurinko. Että niin kuin semmoinen myrsky taas täällä. Niin. No mutta tämä on just se, että kun itse on, niin kun mä en oikein ikinä ollut mikään uutisten katsoja tai niin kuin mä oon jopa pienempänä lehdessä, niin kuin ainut mitä mä oon jostain seiskapäivästäkin lukenut, niin horoskoopit. Joo. Et tietyllä tavalla, en tiedä onko niissä nyt niin perään sen lehden niissä horoskoopeissa, vaikka horoskoopeihin uskonkin, mutta mut niin kun, tietyllä tavalla tälle polulle on koko ajan työnnetty jo. Et sua kiinnostaa nämä jutut. Joo, kyllä tämä on ollut ohjaus sillä lailla itselläkin hyvin vahva, että niin kun, jos noista yrteistä ja muistakin, että siinä kohtaa, kun koulukaverit luki viisikkoa ja näitä tämmöisiä tyttökirjasarjoja, niin mulla oli niin kuin tämä ehkä Toivo Rautavaara ja tämmöiset yrtti- ja eläinaiheiset kirjat siinä menossa. Joo. Sitä tietokirjallisuutta. Kyllä se jotenkin, jossain vaiheessa mietinkin, että kun niitä on tullut haalittua sitten ehkä joku hyllymetri kotiin. Mm. Mitähän hittoa näilläkin nyt sitten taas niinku tekee, että mitä mä näillä teen? Miksi mä kannan niitä mukana niin paikasta toiseen, mutta edelleenkin ne kulkee mukana, mutta ehkä se tässä selviää vielä, että mitä niiden kaikkien syy on. Kyllä. Ja itse mä ainakin koen sen, että aina kun mä saan jotain, mä oon esimerkiksi just saanut eräältä henkiseltä ihmiseltä semmoisen hänen itse kasaman kansion, missä on siis tosi paljon tietoa kaikista eteerisistä öljyistä, kivistä, meridiaanilinjoista, eri tautien juurisyistä ja näin. Ja se kansio ei varsinaisesti kutsu mua sille, että mä koko ajan kaittisin sieltä tietoa. Mm. Mutta sitten mä rupesin miettimään, että joku syy siihen on, että se on mulla. Eli kun mä pidän piirejä, niin sitten täällä käy paljon ihmisiä, jotka saa katsoa sitä kansioa, ja jos joku juttu resonoi, niin sitten voi ottaa valokuvia. Eli tavallaan, kun elämässä kaikella on niin kuin tarkoitus. Joo, tähän mä uskon vahvasti. Kyllä, ja mikään ei ole sattumaa. Ei. Niin se jotenkin, no nyt rupeaa tulemaan kylmää tähän näin. Joo, no mä arvasin, että jotain täällä tapahtuu tänään taas. Niin, että joku niin kuin, tavallaan, että joku syy niilläkin kirjoillakin on varmasti. Et vaikka sä et enää lukisi niitä, niin sä jossain vaiheessa tiedät täsmälleen, että mitä sun täytyy tehdä niitä. Joo. Tai onko se sitten se, että sä vedät siellä salossa niitä piirejä ja sitten ihmiset saa siellä. En tiedä, mikä juttu, että mihin ohjataan, niin menet sen mukaan aina. Joo. Ja sitten oikeastaan niinku, myös niinku sit, kun itse oivalsi, nyt tuodaan näköjään vähän, selkeästi aloitettiin pehmeästi, että lähdetään ensin vähän tuolta äitimaasta, ja nyt me lähdetäänkin vähän ylemmäs. Tuntuu. Joo, kyllä. Alkuun, kun mulle ruvettiin puhua tähteläisistä, niin mä kehotin tätä kyseistä ihmistä tekemään itselle foliohatun. Ja mä en ollut siis silloin herännyt millään tavalla. Mä ahdistuin siitä tiedosta. Ja mä pelkäsin, että mä menetän sen ihmisen niin kuin jonnekin pehmustettuun huoneeseen. Siis se oli tosi ahdistus. Mä muistan edelleen sen ahdistuksen. No niin. Ja siinä vaiheessa, kun mä itse rupesin avautumaan henkiselle polulle, niin sit ei siinä kauan mennyt, kun ruvettiin tuomaan varsinkin Plejadeja
joo, mun tietoisuuteen. Ja Plejadit oli just niitä, minkä takia mä sanoin, että teetpä itsellesi foliohattu. Elikkä tavallaan se, että aina se, kun me muistettaisiin myös se, että jokaisella on se oma tietoisuuden taso. Ja siihen ei voi mennä hinkkaasta omaa totuuttaa kenenkään naamaan, koska vaikka sitä hinkkaisi kuinka paljon, niin ei se toinen ymmärrä, koska en mä ymmärtänyt silloin. Mä ahdistuin siitä. Joo. Ja sit taas niin kun, sit kun kasvattaa tai työstää niin kun sitä omaa sisäistä maailmaa ja käy just niitä omia haavoja läpi, niin se oma tietoisuus laajenee ja sitten nyt mä koen hirveän lohtuu siitä, että mulla on avaruusystäviä täällä. Ja sitten myös sen jälkeen, kun ymmärsi sen, että itse on tähteläinen, niin sitten tajuskin sen, että et okei, että eihän, niin kun, monellahan tulee pelko niitä, niitä kohtaa. Joo. Niin mä sitten kerrankin sanoin yhdelle, että miksi sä pelkäät, että nehän on vaan siellä, mutta ne on meitä. Et me ollaan vaan päätetty niin kun, ottaa tämä fyysinen muoto. Mutta ei siinä ole mitään pelättävää, että ne on meitä. Ja sit se on niin muuten totta, että et tavallaan niinku se, miten koko aika kasvaa se oma ymmärrys juttuihin, niin se niinku... Ja käteni on nyt tosi hassu. Joo, katsotaan mitä sieltä lähtee tulemaan. Mulla itse asiassa tuntuu tässä paine. Joo. Tää vähän alkoi joku ennen kuin aloitettiin tätä, mutta... Mä luulen, että se liittyy nyt tähän jotenkin. Joo, jotain kohta tulee ja lujaa, mutta joo. Eli niin kuin kaksi sormea tuosta. Joo. Jos sä keskityt oikein kunnolla miettimään sitä, mitä sieltä tuntuu. Ja se tunne on niin kuin lähinnä nyt just se, että se lähti niin kuin puutuun, niin kuin olisi ollut puristuksissa pidemmän aikaa. Työ minä ajattelee tietysti ensimmäisenä heti jotain hermopinnettä tuolla jossain lapojen välissä, mutta tämä tulee sen verran spontaanisti, että niin kuin ei se ole siitä kiinni. Mutta jotakin sieltä nyt tuodaan. Toi vasen on ollut tässä se työstettävä puoli selkeästi nyt pidemmän aikaa. Mä en tiedä, liittyykö tämä millään tavalla, mutta mulla tuli oma hermopinteli. Mulla on siis... Ai hitto. Mulla on siis täältä leikattu hermopinne. Joo. Ja mulla oireili siis koko tämä käsi. Joo, ja se nimenomaan tuntui siltä, että mä öisin heräsin ihan järkyttävään kipuun. Ja se, kun se musta tuntui, että niin kun mä en tunne mun kättä. Ja sit kun se rupesi se tunto palaamaan, pistelee, niin se oli ihan siis, mä itkin, koska se sattui niin paljon. Nimenomaan just toi käsi. Kappas vaan. Pikkusen. Joo, kyllä. Joo. Katsotaan, mitä tästä lähtee muuta tulee. Koska mulla on jotenkin semmoinen odottava fiilis. Että kunhan meidän nyt annetaan ensin vähän lätistä mukavia. Ja heti kun ruvettiin puhua tähteläisistä, niin johan rupesi. Joo. Joo, ja mulle vahvasti tulee nyt niin kuin mieleen, muksuna leikittiin Galaktikaa. Joo. Se olisi niin kuin semmoinen. Kunnon kilmiksi. Mä en siis muista, että mä olisin leikkinyt tuommoista, mutta niin tuli selkeästi joku. Joo. Joo. Miten sitä leikittiin? No, en mä tiedä, meillä oli pikkuserkun kanssa. Mitähän mä en edes muista. Oltaisiko me oltu vielä koulusta just jotain ala, niin kuin ykkös, kakkos ehkä, jotain siinä. Me mentiin pitkin puskia ja sitten oli välillä vähän lasermiekkaa ja joo, jotain niitä robottijutskia siinä ja mitä kaikkea siellä nyt sitten tapahtui. En mä muistakaan siitä enää paljon mitään, mutta mentiin siellä, taisteltiin. Mutta kuitenkin oli Galaktika. Joo, se oli hyvin selkeä, että se oli Galaktika. Joo, sai se oli niinku valon soturi jo silloin. Joku sellainen, joo. Joo, se oli lempparisarja jossain vaiheessa silloin ammoisina aikoina. Joo. Mä en muista itse tuommoista. Mä en ole niinku kattonut ainakaan. Tai en ainakaan. Se on pyyhkiytynyt hyvin mun mielestä. Niin. Mutta mä oon kyllä kattonut sit kaikki niinku X-Filesit ja... Joo, on. Ja aina ollut tosi kiehtonut tämmöset. Ja silti mä oon niinku kokenut, että mä oon skeptikko. Ja sitten ala-asteella kuolin, niin mua hirveästi kiehtoi tää Johanna Grahn. Joo. Että hän oli tosi semmonen
tietyllä tavalla niin kuin silloin ajattelin, että onpa höperöukko. Mutta, joo, mutta kuitenkin se veti vähän. Joo, se veti, se oli tosi mielenkiintoista. Ja sitten kyllä mä nyt ymmärrän täysin, että no eihän se mikään höperö ollut. Että... Joo. Joo, johan nämäkin niin kuin samoihin aikoihin tuli näitä Rauni-Leena Luukkasen juttuja silloin, että ne kirjat on tullut kyllä kahlattua jo hyvin varhaisessa vaiheessa kaikki läpi. Ja niitä mä en ole katsonut. Mulle tämä niin kuin kirjaosasto on, että mä en ole koskaan oikein lukenut kirjoja. No mä luen kyllä sunkin puolesta. Joo, no se on hyvä, se on hyvä. Ja mulla on ollut aina se, että mä kun luen, niin mulla rupeaa hyppiä rivit. Ja aikaisemmin ajattelin vaan, että, no, että mä oon vaan niin kuin tyhmä ja tai että joku, musta on joku ongelma. Ja tälleen nyt mä ymmärrän vaan se, että tälleen jälkikäteen se on tuotu, tai niin kuin, siis on ymmärtänyt, että mun ei ole tarkoitus lukea sitä tietoa kirjoista, vaan mun on tarkoitus nimenomaan sillä hiljentymällä ja nostaa sitä sieltä. Ja sitten kun onkin niin kuin puhunut vaikka omalla videolla jotain, ja sitten mulle ohjataan joku toinen video vaikka sille, että katsoppa tää, niin mä huomaan, että tuossa puhutaan täsmälleen samaa, mitä mä oon puhunut 3 viikkoa sitten. Että niinku sen huomaa, että ne kanavoinnit tulee kyllä ympäri maapalloa. Joo. Että luki kirjoja tai ei, niin sit, tai katso toisten videoita tai ei. Mä pääsääntöisesti en enää katso muiden videoita, koska mä huomasin, että mä rupesin menemään tosi sekaisin siinä, että tuleeko se tieto mun sisältä vai onko se silleen NS-kirjasta opittuu semmoista, että niinku, kun on kuullut sen tai lukenut kirjaa tai jotain, niin että tavallaan olisi tullut se tieto ulkopuolelta ja sitten mä olisin ottanut sen vähän niin kuin omaksi totuudeksi. Joo. Niin mä huomasin, että mä rupesin menemään siinä sen verran silleen niin kuin sekaisin, että sitten mä luovuin siitä. Että... Joo. Ja sitten toki jos tulee edelleen tunne, että mun pitää joku video katsoa, niin sitten mä katon. Mutta sitten pääsääntöisesti niin kuin pyrin siihen, että se lähtee nousemaan täysin niin kuin omasta sisimmästä. Joo. Mä ehkä katson vähän liikaakin vielä videoita ja sitten mä luen valtavasti koko ajan kaikkea. Mulla on hirveä tiedon. Mä lisää. Mun aamukirja ja päiväkirja ja iltakirja. Kyllä se. Ja matkakirja sitten vielä, että kuuntelee äänikirjana ja sitten lukee. Ja joo. Sillä että sitten on niin kuin kauhean tarve kuulla tai omaksua asioita. Mutta nyt niin kuin, tää on vahvistunut silleen, että nyt se tulee niin kuin jalasta ylöspäin. Se on tärkeää, että se rupeaa olemaan niin kuin tää koko vasen puolikohta, semmoinen jännän kylmä. Joo. Hyvin vahvasti. Se, mikä mun nousee nyt, niin meillähän oli siis sun kanssa istunto tässä ennen kuin ruvettiin kuvaa tätä. Ja siinä nousi tosi voimakkaasti myös se teema, mikä tässä on ollut jo pidemmän aikaa. Ja oikeastaan konkreettisesti mulla alkoi silloin lauantaina Kotkassa piirissä ollessa. Eli nyt jotenkin työstetään tosi paljon sitä niin kuin meidän feminiinipuolta, mutta myös niin kuin sen seksuaalienergian kautta. Ja, ja jotenkin, että siellä on niin kuin meillä niin kuin naisilla varsinkin, toki miehilläkin, niin kuin, varmaan miehillä on vielä tietyllä tavalla pahempia niin kuin tukoksia siellä feminiinipuolella, koska mä koen, että niin kuin mun lähipiirissä on paljon semmoisia miehiä, ketkä on, että miehet ei voi itkeä tai niin kuin, että se on niin kuin akkojen puuhaa tai tälleen. Ja sitten kun se, meissä kaikissa on ne molemmat puolet, maskuliini ja feminiini, ja meidän pitää pystyä niin kuin niitä työstämään. Rupesiko tuntua siellä jo? Vähän niin kuin tietyllä tavalla nousee. Joo, katsotaan mitä lähtee nousemaan. Tietyllä tavalla. Älä pistä sinne sitten takaisin sitä. Joo. Mä vaan miettiä, että eihän se tule niinku fyysisesti. Se no jos se tulee, niin sitten siivotaan. Sitten se on tallentunut ja kaikilla on kivaa sitten katsoa. Mutta joo, se on jännä, kun mullakin on tuntunut tässä. Se alkoi niinku vähän ennen kuin sä tulit. Joo. Ja se on tuntunut tässä. Se tuntuu mulle niinku tässä semmoinen... Ehkä kun olisi nielassu omena ja se pala on jäänyt tuohon, niin ihan kuin niinku se pitäisi saada se pala sieltä pois. Joo, se ei liiku ylös eikä alas. Joo, se, on se tuntuu tosi häijyltä siinä. Joo. Ja se mitä täältä on tulossa tai mitä täällä tapahtuu, niin se ei pääse tosta kun... Niin se on tiellä. Niin. En tiedä, katsotaan. Joo. Joo, ei tämä mun tunne ole. Joo. Joo, ja jaettu tuska on pienempi tuska, eikö se näin? Kyllä, joo. Mutta se on hyvin niinku silleen, että kun tuntee tosi voimakkaasti välillä niinku vaikka asiakkaan vaikka kiputilan saattaa tuntea.
niin sitten tuleekin semmoinen, niin että okei, että nyt ymmärtää heti paljon paremmin. Että mulla aika paljon, varsinkin Festiva Magicassa, kuolin silloin heinäkuussa, niin sen jälkeen mulla rupesi tulla tosi semmoisia kehollisia tuntemuksia. Sitten niin kuin oppi sen oman kehon kautta niin kuin tavallaan asiakastilanteessa hyödyntää sitä, että miten, niin kuin, miten ohjataan mun kehon välityksellä, vaikka että mä tiedän täsmälleen, mitä mun pitää sanoa asiakkaalle. Niin se on ollut aika mielenkiintoinen. Ja siihen itse asiassa vaikutti se, että mulla oli nämä viestejä valonauttajilta se korttipakka, ja otin itselle kerran korttia ja sieltä tipahti kemikaalit ja siellä kehotettiin jättämään kofeiini. Mm-hmm. Ja heti seuraavana päivänä mua alkoi oksettaa kahvi ja mä viikon yritin juoda kahvia. Ja sen jälkeen mä luovutin. Siis mä oksetti koko viikko ja mä mietin, että onko mä raskaana, mutta ei ole mahdollista ja en ole. Niin mutta sitten mä lopetin sen kahvinjuonnin, niin se oli sama päivä, kun oli Festiva Magica alkoi. Se, niinku, se mitä niinku mä ymmärsin, niin se kofeiinin pois jättäminen, niin se toi mulle nimenomaan ne keholliset tuntemukset. Koska se oli mulle täysin uusi juttu. Mä en ole koskaan tuntenut silleen, miten mä sit siellä rupesin tuntemaan. Ja se on tullut jäädäkseen. Joo. Ja mulla on edelleen sokerikoukku. Ja ei ole niin paha kuin joskus, mutta mä tiedän myös, että sokerikaan ei ole meidän keholle hyväksi millään tavalla. Niin mä oon ollut tosi semmoinen kilpailuhenkinen itseni kanssa, aina salilla käydessäkin sun muuta, niin aina pitää pistää paremmaksi kuin edellisellä kerralla. Mä rupesin heti miettimään, että mitä mä sit saan, kun mä lopetan sokerin. Et miten se, niin kuin, mitä se toisi sit aistimuksia niin kuin lisää. Joo, no mä tässä kanssa taannoin jätin kofeiinin pois kahvin. Mä oon siis aina ollut kahvikissa, siis pannullinen pari päivässä ja pistäkää suoraan suoneen, niin sitten se tehoaa nopeammin. Et tuli kans vaan niinku tämmönen, jos oli yksi maanantai, kun mä ajelin niinku Kangasalle töihin ja mulla oli termaris niinku sitten aamukahviin siinä vielä mukana. Joo. Tuli vaan niinku sellainen vielä, että mitäs, että jos kun toi termari on tyhjä, niin mä en sitten ottaiskaan enempää. Niin kuin, se olisi niin kuin se final. Ja ei mitään ihmeellisiä tuntemuksia. Mä ajattelin, että kun mä oon sen verran kauan vetänyt, että olisi tullut vähän jotain sivuvaikutuksia, mutta ei ollut edes päänsärkyä, ei mitään. Mm. Enemmänkin ehkä se tapakoukku, että kun mulle se aamukahvi oli aina se mun pyhä hetki. Kyllä. Ja niin kuin taukokahvi, että silloin mä niin kuin oikeasti pysähdyin. Mä oon aina nauttinut niin sanotusti pitkään kahvia, että mä en koskaan vedä plahkista, vaan että niin kuin se oli jo pysähtyminen. Kyllä se nyt sujuu sen teenkin kanssa, mutta se ei ole ehkä ihan sama asia, että siinä on joku semmoinen seremoniallinen juttu siinä kahvissa, mutta olen juonut muutamia kupillisia sen jälkeen, no ihan hyvää, mutta joo. Ei tiedäkö silleen kaipaa, että nyt on pakko saada. Joo, ja sitten kun kaikissa mulla on ollut oikeastaan se, että mä oon koko ajan sanonut sille, että mun on pakko juoda aamulla pari muumimukillista kahvia, koska mulla muuta rupeaa särkeä päätä. Mä oon koko ajan sanonut itselle sitä mantraa. Ja jännä juttu, mutta ei ole alkanut särkeä päätä. Joo. Enkä mä koe, että olisi väsynyt tai mitään. Joo, siihen se ei vaikuta. En mäkään huomannut, että olisi mitenkään silleen. Se, mikä oikeastaan oli niin kuin siinä, kun jätti kofeiinit pois, mulla on hirveän matala verenpaine, niin mä menin sitten pari päivää silleen, että mä vähän pitelin seinistä kiinni. Joo. Ja tuntui, että ei. Mutta se tasoittui yllättävän nopeasti. Kun ennen käytiin sitä tosiaan, että pysyn pystyssä. Niin. Mutta ei tarvitse sitä, eikä tarvitse kauheasti salmiakkaa. Salmiakkiakaan vetää sitten no, korvikkeena. Joo, mutta se on hyvä. Ja mä muistan, mun isä joskus lopetti tupakan polton ja sen jälkeen hän veti sukulakui sen paketin, mitä siinä on 50 melkein päivässä. Sitten hän valitsi takaisin tupakan. Että, Et en tiedä, että onko sekään nyt kauhean hyvä sitten. Ei se asia muutu miksikään, jos se riippuvuus vaihdetaan toiseen. Kyllä, se ongelma on edelleenkin siellä. Mutta sitten kun se saa perattua sillä tavalla, että se jää kokonaan pois eikä tule korviketoimintaan, niin silloin ollaan hyvällä tiellä. Kyllä. Mun on pakko nousta ja hakea. Mua ohjataan ottaa nuo kortit jostain syystä. Lisää kortteja. Joo, mutta mä en tiedä, että onko tämä niinku
niinkään sulle vai onko tämä niinku ehkä kollektiivisesti? Katsotaan, mitä täällä, mitä täällä lähtee tapahtumaan nyt. Mut joo. Miltä siellä kehossa tuntuu? Aika hassulta. Joo. Et vähän jopa ehkä semmonen hieman etova. Joo. Olo. Joo, se, ja sit itse asiassa mulla tällä hetkellä, niin se tuntuu, että se nousisi jopa täältä niinku solarplexuksesta saakka jotenkin semmonen. No sanana tulee nyt sisäinen lapsi. Eli sieltä haluaa. Joo. Sisäinen. Joo, täällä on niin kuin aika vahvat tuntemukset, just se kylmä ja semmonen ja joo. Mun on semmoinen tietyllä tavalla se palan tunne kurkussa, niin se on myös... Okei, tulee tämmöinen, niin kuin, että sanomattomia kautta huude, niin kuin huudattamattomia huude. Miten sanotaan huuda? Huutamattomia huutoja. Huutamattomia huutoja, nimenomaan kiitos. Mutta tuli heti mieleen tästä, onko se Hugo Simperi vai kenen se on se taulu semmoinen, kun se on joo. Sulla auki. Joo. Jotenkin se tuntuu siltä, että sieltä pitäisi niinku jotain saada huutaa. Jaha, onko molemmat? Joo. No nää tippui itse. Tutut kortit. Ah, yllätys. Joo, mutta tää on nyt selkeästi kollektiiville myös, eli tää on luovu kontrolloimisesta. Sinun tulisi nyt tässä tilanteessa luopua halustasi ja tarpeestasi kontrolloida tätä tilannetta. Me kehotamme sinua luottamaan korkeimpaan ja siihen, että asiat tapahtuvat tarkoituksella. Mitään, ei kerrassaan mitään tapahdu koskaan sattumalta. Nyt sinun on aika luopua tuomitsevuudesta ja siitä, että yrittäisit pakottaa asioita tapahtumaan haluamaasi suuntaan. Voit luottaa meihin, kun kerromme, että tilanne ratkeaa kyllä parhaalla mahdollisella tavalla ja oikeus voittaa kyllä. Päästä irti ja luota meihin ja anna tilanteen edetä luonnollisella tavalla, yrittämättä kääntää sitä suuntaan tai toiseen. Joskus on vain parasta ottaa askel taaksepäin ja katsoa, kuinka hämmästyttävällä tavalla asiat järjestyivätkään. Ja sitten tämä toinen on rakkaus. Rauha tulee sen muistamisesta, että vain rakkaus on todellista. Kaikki muu on harhaa. Rakkaus on ainut voima, joka todella on olemassa, ja sen valo haihduttaa kaiken näennäisen pimeyden. Pidä koko ajan vakaa aikomus katsoa kaikkea rakkauden valon läpi, ja tulet saamaan enemmän valoa mieleesi, sydämeesi, ajatuksiisi ja elämääsi. Tämän tiedostaminen on rauhan perusta. Rakkaus on ainoa todellinen asia. Rakastamalla kaikkea ja kaikkia näet totuuden. Pyydä meiltä apua anteeksiantoon, sillä vapauttamalla itsesi menneisyyden kahleista saavutat rakkauden ja sisäisen rauhan. Anteeksi antaminen ei tarkoita, että hyväksyisit sinua kohtaan tehdyt vääryydet, vaan se tarkoittaa, että luovut kaikesta tuskasta ja taakasta, mitä anteeksi antamattomuus on sinulle aiheuttanut. Antamalla anteeksi vapautat itsesi ja sallit rakkauden vallata sydämesi. Tietyllä tavalla tuli semmoinen, niin kuin, jotenkin mulla on semmoinen tunne, että susta halutaan jotain nyt ulos. Selkeästi. Ja olo on vähän sen puolelle. Joo. Ja toi, niin kuin, että noin tuli nyt samat kortit, mitä istunnossa, niin jotenkin vähän se, että sä kuulet sen uudelleen. Joo. Tämän mä rekisteröin tuossa kyllä äsken. Joo. Ja myös se, että mä koen, että viesti kuuluu kaikille, niin kuin, kelle se resonoi. Niin joo, nyt tulee tosi kylmä on tää reisi tästä. Joo. Ja semmoista jännää väreilyä koko aika. Katsotaan, mitä me lähdetään ohjaamaan. Nyt pidetään hullua jännityksessä oikein kunnolla. Joo, kyllä. Se on se luovu kontrolloinnista. Sitä se varmaan, joo. Sitä se on. Se on tosi vapauttavaa, kun pystyy luopumaan. Ja multa on moni kysynyt sitä, että miten mä oon esimerkiksi sen... Tämä on muuten hauska, mutta viimeksi eilen sähköpostissa kysyttiin, että
että tota, voisinko mä tehdä vaikka videon muodossa sen, että miten mulla aukesi ehdoton rakkaus, että miten mä pystyin niin kuin sitä mun omaa käytöstä muuttamaan. Mä mietin siinä hetken, että joo, että voihan mä tehdä. Mä vastasin hänelle, että mä voin tehdä sen niin kuin vaikka joskus hänelle niin kuin ääniviestillä, mutta että kun videot mä teen aina silleen, että se mikä mun sisältä lähtee kumpuumaan. Joo. Ja nyt tää selkeästi ohjataan siihen, että myös sitä pitää tässä samalla. Okei, tuntuu kertoa. Aika vahvasti, kyllä. Joo, pyöri. Kyllä. Lähti oikein niin kuin vauhtipyörä. Joo. Esimerkiksi se, että mun poikahan, tää mun 15-vuotias, on tän yhteiskunnan silmissä, hän on ongelmanuori. Hän tekee paljon asioita, että meillä on ollut poliisit. Meillä on lastensuojeluyhteys ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että meillä on, koska sieltä mä koen, että me saadaan työkaluja. Kyllä. Myös muuhunkin kuin sen ongelman selvittämiseen vaan. Mä oon joskus muun muassa itse käynyt, kun mä oon ollut tosi kova huutamaan. Täältä näköjään lähtee näköjään multakin tulppaa. Mä kun oon ollut tosi kova huutamaan, niin meillä oli joskus taannoin oli lastensuojeluyhteys ja sitten ennen kuin se loppui ja alkoi uudelleen, niin silloinen lastensuojelutyöntekijä ehdotti, että mä menisin, Vantaalla on tämmöinen Koivula ja mä en tiedä mikä se on, kunnes hän kertoi, että se on perheväkivaltayksikkö. Ja siinä vaiheessa mun tuli niin paha olo mun sisälle, kun mä ajattelin, että en mä hakkaa mun lapsia. Mutta mä olin tosi kova huutamaan. Joo. Ja mä huusin siis niin, että se tuli jostain niin kuin, tosi, se oli ihan raivoa, mitä mulle tuli. Joo. Silloin. Ja silloin, kun mä menin sinne Koivulaan, niin no se ensimmäinen palaverihan meni sit siihen, ennen kuin se oli niin kuin se virallinen tapaaminen, niin minähän kuule vollotin kaiken lapsesta saakka sieltä. Niin kuin, että mä koin, että se oli tosi turvallinen ympäristö, missä mä pystyin niin kuin purkaa omaa taakkaa. Ja sit mä tajusin siellä, että se ei ole millään tavalla paha juttu, vaan se, että siellä niin kuin haluttiin, siis syy miksi mä sinne niin, kuin niin sanotusti päädyin, nyt jälkikäteen mä voisin sanoa, että pääsin, joo, niin oli se mun oma käytös, että mä huusin. Mutta se, että siellä niin kuin käännettiinkin se käytännössä päinvastoin, että mua ei käytetty millään tavalla, niin kuin, että mä olisin mikään, niin kuin, mua ei syyllistetty millään tavalla, vaan niin kuin haluttiin nähdä sen mun käytöksen taakse, että mikä sen mun käytöksen aiheutti, eli juurisyiden hakeminen. Joo. Siellä mä ymmärsin sen, että jos mä raivoan pölypallolle maassa, niin se pölypallo ei ole se syypää. Elikkä siellä kerrottiin mulle jo peilityöskentelystä. Joo. Toki vähän erilaisin sanoin, mutta mä ymmärsin niin kuin tässä ihan kuukauden sisään, että mä sain silloin jo, mitä tästä on 4-5 vuotta, niin mä sain silloin jo työkaluja tähän, mitä mä tänä päivänä teen työkseni. Koska se kaikki, mitä me eletään meidän elämässä, kaikki ne vastoinkäymiset, että silloinkin kun mun lapsi, siis hän silloin meni hetkellisesti sijoitukseen, koska mä olin niin kuormittunut ja hän silloin leikki tosi paljon tulella ja muun muassa niin kuin kotona. Joo. Ja mä aina jouduin pelkäämään, että herätäänkö me aamulla, että onko meidän koti palannut. Okei, se liittyy nyt tähän, mitä sä puhuit aikaisemmin. Joo. Mun 7-vuotias näki tuossa, olikohan sunnuntaina vai maanantaina vai milloin se, mutta kuitenkin ihan muutama yö sitten oli nähnyt unta, että meidän koti on tulessa. Ja sitten hän näki, että äiti on maassa makaavana ja kun mä kysyin, että mikä niin kuin pelottiko, niin ei. Ja sanoin, että vaikka se koti palo, niin sitten hän näki sen jälkeen, että meidän kodin päällä oli sateenkaari ja semmoista kimallusta. Ja sitten mä olin heti vaan silloin mä itse asiassa istuin suihkun lattialla meditoimassa, niin mä katsoin vaan meidän suihkun kattoon. Kiitos, että niin kun pojan kautta tuli mulle jotain viestiä, mitä mä en täysin ymmärtänyt. Kunnes me päästään nyt tähän hetkeen, muutama päivä myöhemmin, missä sitten taas niin kun tää mun vanhempi poika aiheutti mulle tätä.
tätä juttua. Ja selkeästi nyt tämä, että mä tuotan tämän tulpan pois mun sisältä näinkin julkisesti, niin se tuo jotain sen niin sanotusti sen aarteen sinne, mikä sen sateenkaaren päässä on. Joo, aika hauska. Ympyrä sulkeut. Mut joo. Nonni! No täältä ensinnäkin tuli uusi alku. Nyt on oikea aika aloittaa jotain uutta. Tämä on täydellinen aika uusille ideoille, uudenlaiselle elämänmuutokselle. Monenlaiset henkiset kokemuksesi ovat muuttaneet ajatusmaailmaasi viime aikoina. Ne ovat muokanneet sinun suhtautumistasi näkymätöntä maailmaa kohtaan, vahvistaneet sitä. Älä epäile itseäsi, vaan luota täydestä sydämestäsi intuitioosi. Sinä olet aistinut aivan oikein. Me kehotamme sinua hiljentymään joka päivä, pieneksi hetkeksi kerrallaan, jolloin tyhjäät ajatuksesi mielestäsi ja kuuntelet intuitiotasi. Kuuntelet meitä. Näin vahvistat yhteyttäsi meihin entisestään. Puhu meille joko mielessäsi tai ääneen ja ennen kaikkea pyydä apua. Me odotamme, että saisimme auttaa sinua, sillä olet jo aivan liian kauan yrittänyt pärjätä yksin. Muista, avun pyyntösi ei ole koskaan pois keneltäkään toiselta. Me enkelit pystymme olemaan monessa paikassa yhtä aikaa ja auttamaan monia ihmisiä samaan aikaan. Pyydä apua ihan pienimpäänkin asiaan ja luota. Me autamme sinua aina, sillä niin me todellakin aina teemme. Nousko sul itel tosta jotain tuntemuksia? Joo, mä näen sen kiroilevan siilin tuossa silmissä. Ei tarvitse auttaa! Joo. Olen ollut vahvasti sellainen. Kyllä. Ja toi, että ite mä jotenkin niinku toi... Oikeastaan se, kun mä tein YouTubeen sen avunpyyntövideon ja se, miten konkreettisesti mä sain siitä apua, niin kun, että mä sain sitä asiakasvirtaa, mitä mä pyysin, niin sen jälkeen mä oon ruvennut niinku oikeasti puhumaan tonne vielä enemmän, että nyt, niinku, nyt tarttis tällaista. Niin ei mene, kun tiedätkö, pari päivää, niin sitten tulee jotain kautta joku juttu, että aivan. Että se niinku, meidän pitää osata pyytää, että meitä voidaan auttaa. Joo, se on ehkä se vaikein tässä kaikessa. Niin. Ja täältä tuli myös valoisa tulevaisuus. Ei hätää, vaikein aika on nyt takanapäin. Olet kokenut paljon vastoinkäymisiä ja hankalia tilanteita viime aikoina. Haluan kertoa, että kaikki nämä tapahtumat ja tilanteet olivat välttämättömiä tapahtuvaksi, että pääsisit eteenpäin. Tulevaisuutesi näyttää nyt paljon valoisammalta. Tulee aika, jolloin elämässäsi alkaa tapahtua positiivisia asioita oikein todenteolla, joten pidähän hatustasi kiinni. Ajan myötä jotkut ihmiset saattavat tuntea olonsa jollain tapaa uhatuksi vierelläsi, koska kateellisuus meinaa ottaa heistä vallan, mutta älä anna tämän jarruttaa menoasi. Tämä on sinun elämäsi, ja kun kuljet sitä siihen suuntaan ja sillä vauhdilla, mitä sydämesi kertoo, loppuviimein sinusta huokuu rohkeuden ja varmuuden energiaa myös kanssaihmisille. Näin sinä omalla positiivisella, itsevarmalla ja vapaalla toiminnallasi innostat myös muita. Ja se on niin kuin vielä Metatronin viesti, että hän on kuitenkin arkkienkeleistä aika voimakas. Kyllä. Moni ihminen jarruttelee tosi paljon sitä, mitä niin kuin sisimmässään haluaisi toteuttaa. Liikaa miettii sitä, mitä niin kuin vaikka naapurit puhuu tai, tai mitä muut, ylipäätään muut ihmiset ajattelee. Tai mitä niin kuin. Ja tietyllä tavalla mä tiedän sen, että no, mä nyt sanoin naapurit puhuu, niin se kumpui mun sisältä. Mä tiedän sen, että terveisiä vaan, jos eksytte katsomaan tätä, niin mä tiedän sen, että paljon puhutaan, varsinkin mun poikaan liittyvistä asioista, koska hän on tehnyt aika julkisesti tyhmiä tekoja. Mutta mä koen myös sen, että niin kauan kun jokainen tuomitsee,
tässä tapauksessa 15-vuotiaan tekoja, niin se kertoo siitä omasta sisäisestä maailmasta. Ja siitä niin kuin, että esimerkiksi mä en tiedä, onko kukaan tullut, jos mun poika on jotenkin oireillut, niin onko kukaan tullut kysyä, että hei, onko kaikki hyvin? Vaan sieltä niin kuin yleensä ensimmäisen tulee silleen, niin kuin, että hei, veen idiootti, että ethän sä nyt noin voi tehdä. Joo. Ja se on se, mitä niin kuin mä koen, että tämä maailma ei muutu, jos me ei tarjota apua. Vaikka toinen tekisi kuin väärin, niin sehän kumpuu niin kuin kaikki ne teot, mitä kukakin tekee, niin se kumpuu jokaisen sieltä omasta sisäisestä maailmasta. Ja se, että esimerkiksi mun pojallani no, on nyt tosi hyvä kontakti, monta päivää viikossa työskennellään semmoinen intensiivityöskentely, että se on työn alla, mutta myös meillä on kahdenkeskisiä hoitotilanteita näihin asioihin, mitä mä teen työkseni. Ja mun poika on suostunut niihin, koska meillä on diili. Joo. Ja tota, no hän haluaa tatuointia, hän säästää siihen rahaa, mutta myös hän on tietyllä tavalla munannut ja meillä on siitä sovittu diiliä, että saadaan niin kuin munaukset sovittua ja niin kuin asioita maksettua niin sanotusti. Joo. Ja tota, mä koen tosi voimakkaasti, tämä on nyt vaan, mä tuon vaan esimerkkinä just tämän niin kuin mun ja mun pojan jutun, ihan vaan just sen takia, että tämä on nyt pientä verrattuna vaikka siihen, että maailmalla on sotia. Mutta loppuuko ne sodat sillä, että me haukutaan vaikka Putinia? Ei. Loppuuko ne sillä, että me pelätään? Ei todella. Niin. Mitä enemmän me annetaan meidän energiaa sille pelolle tai vihalle, niin sen enemmän se vaikuttaa kollektiiviin. Mutta jos me pystyttäisiin niin kun pysähtyä vaikka hengittämään ja lähettää vaan rakkautta niin sinne niin kun ihan joka paikkaan, myös sille, niin kun, ketä niin kun tekee väärin, niin se on se, mikä rupeaa muuttaa maailmaa. Ja mä oon viimeksi tänään mäntyy vasten ollut otsamännyssä kiinni ja kädet siinä, ja mä oon lähettänyt valoa ja rakkautta koko maapallolle ja kaikille sen eläville olennoille. Ja erityisesti niille, ketkä niin kuin on kulkee pimeydessä, koska ne tarvii sitä kaikkein enemmän. Niin. Semmoinen ihminen, joka voi hyvin ja silloin niin sanotusti kaikki hyvin, vaikka välillä olisi vastoinkäymisiä, mutta pääsääntöisesti iloinen ja onnellinen, niin ei se tarvii sitä rakkautta ja valoa niin paljon kuin semmoinen, joka on oikeasti syvästi masentunut ja tarvii niin kuin, tai menee tosi syvällä suossa. Joo, niin sanotusti terve. Ihminen pystyy ammentamaan sitä itse siitä arjesta nimenomaan, ja luonnosta kyllä. Ja kuka mistäkin. Niin. Ja se on niinku se, niinku, mä oon välillä naurannutkin silleen, että kun tää tota Vantaan Korso, niin tää on silleen, tää on tosi kaunis luonto ja näin, mutta tää on aika huono maineista seutua. Niin sit mua jotenkin niinku naurattaa välillä, että täällä Vantaan Korsosta käsin koitan muuttaa maineita. Jostain se on aloitettava. Se on kyllä. Ja siis mä koen, että siis täällä on hyvät energiat. Sen, mä oon tykännyt, että joku niin kuin vetää Korsoon. Niin selkeästi, kun koska minäkin tänne tulin. Niin, kyllä. Ja et on vain yhden tai kaksi, mutta niin kuin vähän useammin. Että tota, mut joo. Se niin kuin tavallaan, että jos jokainen pystyisi pysähtyä siinä omassa elämässä siihen, että miettisi oikeasti, että auttaako toi, että niin kuin vaikka pienellä porukalla päivittelee, niin kuin, että vitsi toi hirveä pentu, vai niin kuin, auttaako se sitä tilannetta millään ei, tavalla? Enemmän siitä tulee ehkä kaikille kuitenkin vielä semmoinen pahempi olo. Niin. Ja se on sitä patvomista justiinsa. Kyllä. Ja sitten myös se, että kun karma tulee kaikille, se tulee niin hyvässä kuin pahassa, niin mulla oikeastaan, mä oivalsin karman silloin kun sen oivalsi, niin mä oikeasti rupesin tekemään töitä sen eteen, että mä muutan niin kuin omia ajatusmaailmaa ja niin kuin sitä sisäistä maailmaa. Koska en mä halua olla semmoinen Ulla Taalasmaa, mikä mä oon ennen ollut, koska sehän tuo mulle koko ajan negatiivista energiaa takaisin. Mutta sitten kun mä pystynkin olemaan tuolla, niin kuin, että jos mä näen jonkun vaikka asematunnelissa jonkun miehen makaamassa omassa
kusilammikossa, niin jos mä pystynkin menee kysyä, että hei, et onko kaikki ok, että tarvitsä apua ja vaikka maksaa sille ruuan, niin se tuo mulle hyvää, mutta sitten mä pystyn myös sitä hyvää kiertää ja se voi olla niinku iso osa sitä, että se muuttaa jonkun ihmisen maailmaa oikealle polulle. Mutta sitten jos mä menisin siihen tyyliin niinku räkäseen, niinku, että hei, me pois siitä, niinku, siitä koditon, niin eihän se, niinku, se ei auta millään tavalla. Mä nyt sanon aika karkeat ääripäät tähän näin, just sen takia, että jos jokainen niinku, tavallaan ymmärtäisi sen, että miten voimakas se karma on ja tota, niin kun, mitä me halutaan tältä elämältä ylipäätään. Mm. Miltä se sun keho tuntuu? No, nyt tuntuu, että lähtee toi oikean käden nimetön tosta tiltiikan kohta. Okei. Okay. Se on niinku kunnon veto päällä. Joo. Tuolta ja kylmä joo ja aika huono olo silleen, että niinku ihan oikeesti jotain nyt. Joo, mä annan sun rauhassa kasvatella tätä suunnittelua siinä, niin katsotaan. Mä luulen, että jotain on tuloillaan. Sitten tuli luota. Olet pyytänyt apua ja opastusta elämäsi tilanteeseen viime aikoina. Kyllä, rakas. Me olemme kuulleet pyyntösi ja me haluamme kertoa sinulle, että me työskentelemme tilanteesi kanssa koko ajan. Sinun tulisi tässä asiassa hieman laajentaa omaa katsomustasi, sillä ehkä toivomasi ratkaisu ei ole se kaikkein paras ratkaisu. Pyydän meiltä apua hyväksymään kaikki muutokset ja luottamaan, että asiat järjestyvät oikeaan suuntaan. Ajan myötä oivallat, että tilanteen ratkeaminen oli kuin olikin sinun ja kaikkein korkeimmaksi parhaaksi. Onko sinulla joku asia, mitä sä oot niinku tavallaan toivonut, että siihen tulisi joku ratkaisu? No, voisiko se liittyä sun työhön? Se varmaan, joo, kun mä oon nyt tässä hinkannut tätä kahden paikan taktiikkaa vähän aikaa. No joo, siis mulla on selkeä päätös siitä, että miten mä niin kun sitten muutan tämän systeemin. Onko se sitten ajallisesti oikea, sitähän mä en nyt voi tietää tässä kohtaa. Mutta niin, se varmaan siihen työhön kuitenkin eniten liittyy sitten. Että on ollut niin kun selkeästi semmoinen odottava tunne. Joo. Et jotain muutakin, et ei pelkästään tätä, vaikka tämä on semmoinen homma, mistä mä niinku ihan oikeasti tykkään ja saan siitä paljon itse. No mut samahan silloin, kun mä perustin tämän hoitolan, niin mähän olin vaan energiahoitaja. Mm. Enkä mä uskaltanut puhua edes enkeleistä ääneen, kun mua hävetti. Joo. Niin mihin se on vienyt mut silti? No. Et se muokkaantuu tavallaan koko aika, kun luottaa vaan siihen prosessiin. Energiahoidot on mullakin siinä valikoimassa niin. Tällä hetkellä, mutta joku osa vielä puuttuu. No kyllä se tulee. Mm. Tulee vaan silleen nopeammin kuin arvaatkaan. Mm. Mm. Täältä tulee talvi. Saat vastauksen miettimäänsi asiaan talvikuukausien aikana, kun lumi on maassa puhdistaen planeettaa raskaista energioista. Silloin on täysin oikea aika toimia haluamasi asian eteen ja voit olla varma, että sinulla on täysi taivaallinen tuki takanasi. Me autamme sinua saavuttamaan sen, mikä on sinun ja kaikkein korkeimmaksi parhaaksi. Olet täydellinen ja rakastettu Jumalan lapsi. Mm. No, talvi sopii omiin ajatuksiin aika hyvin tässä. Kyllä, ettei tarvitse odotella silleen. Toki aina kun näitä tipahtelee näitä, että on niin kuin joku tietty ajanjakso. Tai niin, joku, ei siinä sanota, että millä vuonna. Niin, se ei välttämättä ole niin kuin just se. Mutta tota, itsekin odotan, että mä sain siis tuossa viime syksynä tulkinnan yhdeltä Janetilta. Ja siinä oli semmoinen kohta, missä sanottiin, että talven ensi lumi, elävä tuli. Ja vesi. Ja mä muistan, kun tää Janet oli vähän tuottunut oppaille siitä, että kun ei kertonut, mikä juttu se on. Joo. Mutta tota, sieltä tuli vaan, että Minna tietää saman tien sit, kun se tapahtuu. Niin se ei tapahtunut viime syksynä, tai silloin, kun alkoi tuli lumi ja joo. Näin. Ja sit mun yksi ystävä oli just silleen, että se oliko siinä niinku ajankohta, että milloin? Mä sanoin, no ei, että oli vaan se talve ensi lumi. Niin mulla on nyt ruvennut nousemaan mun sisältä semmoinen tunne, että nyt se on niinku tämä. Okei, tuleva. Joo.
Ja aina, joo, ja aina, mulla tulee aina just toi, että kun miettii, että, mutta se, että mitä se on, en mä sitä nyt tiedä, kun mä tiedän sen saman tien sitten siinä hetkessä. Ja mulla on koko ajan ollut semmoinen luottava olo, että ei mun tarvii stressaa, mitä se on, kun mä tiedän sen heti sitten siinä hetkessä. Ja se on just niinku tulkinnoissa ja kaikissa, että kun moni hakee hirveästi sitä apua ulkopuolelta. Ja sitten jos se tulkinta ei resonoikaan just siihen hetkeen, vaan se resonoikin vaikka 2 vuoden päästä. Joo, sitten ei ensinnäkään muista välttämättä enää silloin, niin. Ja sitten tulee toisaalta se fiilis, että no ei tässä ole mitään. Niin, tai että mua on huijattu. Tai... Niin. Mutta se on niinku, useimmiten silloin, kun tulee se hetki, kun joku tapahtuu, niin siinä hetkessä vaan plups, muistuu mieleen se tulkinta. Että nämä on vähän jotenkin, muistutellaan tietyllä tavalla. Mutta se jotenkin, niinku, se mihin ite niinku kannustan, että jokainen... Niinku, rupesi työstää nimenomaan sitä omaa sisältöä, koska silloin sitä ei tarvitsisi sieltä ulkopuolelta sitä apua niin paljon pyytää. Mutta toki itsellä on tässä niin kun semmoinen asia tulossa, mitä mä en nyt enempää puhu, niin sen verran vakava asia kyseessä, että mun oli pakko vähän kysyä myös niin kun ystävän mielipidettä asiaan, että mikä hän... Niin ja näin, että en nyt hänellekään kaikkia kertonut, mutta vähän silleen ympäripyöreästi. Niin kyllä vaan tosi vahvasti nousee semmoinen, että täytyy lähteä. Ja se myös tuli sieltä ystävältä niin kuin semmoinen. Joo. Ja näin, että jotenkin niin kuin, kun luottaa vaan siihen omaan tunteeseen, nimenomaan kehotunteeseen. Koska meidän kehotuntemus ei koskaan valehtele. Mulla on siis ollut tilanne, missä mut on hoidettu ja mä koin hirveät ahdistusta ennen sitä hoitoa. Mun oppaat pisti mut siihen hoitotilanteeseen. Tuli tosi voimakkaat, kyllä, joo, se on sulle hyväksi näin. Ja siinä vaiheessa, kun mut hoidettiin, mä näin vihreätä, että mä tiesin, että mä oon turvassa. Se oli mulle jotenkin, mä en ole koskaan nähnyt niin vihreä, että mulla on yleensä sinertävää näkökentässä. Joo. Mutta se oli täysin vihreätä. Mä tiesin, että okei, että tää on nyt hyvällä tavalla tää juttu. Ja mä edelleen niin kuin tunsin tällä alueella kauhean puristuksen. Ja sit mä kuulin vaan, että luota. Ja sit mä luotin. Ja... Mä olin tosi hämmentynyt sen hoidon jälkeen. Mä en ollut ihan varma, että oliko se oikeasti mulle hyväksi vai ei. Ja siinä vaiheessa mä menin sit kotona suihkuun seuraavana aamuna. Ja mä rupean yhtäkkiä hakkaa ihan täysin täältä näin. Ja rupean tulemaan valokieltä. Ja mun tuli mun punainen lohikäärme tuli puhdistaa mua. Ja mä siis niinku ihan selkeästi mä oksensin jotain, vaikka se ei ollut niinku fyysistä, vaan se oli jotain energiaa, mitä mä oksensin. Ja sitten mä olin siinäkin vaiheessa vielä tosi hämmentynyt, että mikähän juttu tää on. Mä sanoin, että ehkä se oli se hoito mulle hyväksi, että nyt se vaan puhdistui sieltä jotain. Ja sit mä rupesin myöhemmin miettimään, että miksi mun punainen lohikäärme tuli puhdistamaan. Ja sit mä tajusin, että se hoito ei ollut millään tavalla mulle hyväksi. Ja sit mä olin jo vähän niin kuin nyrkkiä tonne, että minkä takia te pistitte mut sellaiseen tilanteeseen. Niin kuin, että miksi te ohjasitte mut. Ja ne halus, mun niin kuin oppaat halus opettaa mua siinä, että aina pitää luottaa siihen omaan kehotuntemukseen. Oli se niin kuin kuulo ja se niin kuin selvä kuulo mitä tahansa, koska välillä pääsee niin kuin näitä tällaisia vääriä entiteettejä meidän kenttään, varsinkin jos me ei olla, niin kuin, olla siinä läsnäolon tilassa. Silloin kun me ollaan läsnäolon tilassa, niin meidän oma voima suojaa meitä tosi voimakkaasti, mutta ei ole mitään sellaista suojamuuri, mikä niin kuin voisi täysin pitää niin kuin nämä loitolla. Et jos on meidän niin kuin vaikka sielun sopimuksessa, että joku hyökkäys tulee tai jotain, niin sitten mä ajattelin, että okei, että joo, että no, enpä luottanut kehotuntemukseen, kun mun oppaat tietää, että mä luotan siihen, mitä mulle niin kuin sanotaan, että mä teen niin kuin kaiken johdatuksessa. Niin mä sitten olin vähän silleen, että no, sitä ei nyt enää pysty muuttaa sitä hoitoa, että se on tehty mikä tehty, että miksi te, niin kun, mä en ymmärrä, että miksi te laitoitte mut siihen. Niin sitten he oli vaan silleen, että, niin, että kun sä luotat siihen sun kehotuntemukseen jatkossa, niin kaikki menee hyvin. Ja toinen oli se, että he halusi näyttää mulle sen, että mä oon niin kannateltu ja tuettu, että mitään pahaa ei tapahdu. Ja sen takia se mun punainen lohikäärme tuli puhdistaa mun energioita.
Ja he halusivat niin kuin näyttää sen myös, että mun sisällä on niin mieletön voima, että ihan sama, mitä kuka tahansa yrittää mulle lähettää kirouksia tai mitä, niin ne ei tule tänne. Joo. Mä en anna valtaa niille. Mä en usko niihin. Mä en niin kuin, että jos esimerkiksi kiroushan on, se saa vallan nimenomaan siitä, kun ihminen rupeaa miettimään, että onko mä kirottu, ja sitten se rupeaa pähkäilemään koko ajan sitä, niin sehän koko ajan ruokit sitä. Vähän niin kuin itse tavallaan. Niin. Mutta sitten kun sä ootkin siinä rakkaudessa ja sä et anna sille pelkoenergialle yhtään valtaa, niin se menettää merkityksensä. Joo. Kaikki. Sulla on pois. Joo. Mut katsotaan, mitä se on sun sisällä. Sitten on niinku tosi, tosi veikeä olo. Joo. Otetaan semmonen pieni hetki. Sä voit laittaa silmät kiinni. Tässä on tosi kylmä. Niin on. Täällä on oikeesti. Ja keskity siihen sun hengitykseen. Hengitä nenän kautta sisään ja myös nenän kautta ulos. Ja mitä syvemmin sä keskityt sun hengitykseen, niin sen syvemmälle sä vaivut rentoutuneeseen läsnäolon tilaan. Täältä virtaa myös äitimaan ja alkulähteen energioita. Ja sä maadutut tukevasti tähän hetkeen ja tähän paikkaan. Ja avaudut korkeammalle tietoisuudelle. Ja oot täysin linjassa oman korkeimman kanssa. Ja nyt kun sä keskityt siihen sun kehotuntemukseen, mitä kaikkea siellä tuntuukaan, mikä sieltä nousee päällimmäisenä tunteena? Tai millä alueella? Se on nyt enemmän just tuossa niin kurkkuun nousemassa. Joo. Semmoinen tosi huono olo tai semmoinen epämiellyttävä, vähän puristava. Ja kun sä viet sun keskittymisen siihen alueeseen, ja oikein mietit sitä tunnetta, niin mitä kaikkea sun mieleen alkaa nousemaan? Pellova meri. Joo. Jotain rantakallioita, joka tämmöistä kiveä vasten. Joo. Mitä kaikkea muuta sä aistit? Tuulee. On semmoinen vaativa tuuli. Muuta sulla nousi. Se pinkuisi siinä se nurkassa tai mistä se ottaa se. Oikein semmoinen kunnon myrsky, mitä meille luvattiin. Niin se on siellä sun sisällä. Se on siellä sisällä nyt, joo. Kunnon puhuri ja semmoinen. Tosiaan semmoinen liikkuvattu. Aattakkaan niin kuin vaan. Rupee nousee mulla kurkun kohdalla enemmän se tunne. Paisuu. Joo. Saatko sä kiinni jostain tunnetilasta?
se Vellova siitä nyt nousee mieleen. En nyt osaa määrittää, että olisiko se pelko kuitenkin niin kuin oikeastaan se, mikä Vellova. Mihin se pelko liittyy? Mä sanoin sulle siinä istunnossa, että mä rupesin näkemään sun kasvojen tilalla semmoista ehkä susta noin parikymmentä vuotta vanhempaa sun kasvojen tilalla ja sulla oli tummat hiukset, niin kuin ihan mustat. Ja mä näen itse asiassa nyt kun mä katson sun kasvoja päin, niin nyt mä näen ja mä saan kiinni siitä. Se ei ollut tarkoitus siinä istunnossa näköjään tulla, vaan se oli näköjään tarkoitus tulla tässä videolla. Se oli säästetty jo, nyt tuntuu nyt aukes raanat. Joo. Mä näen intiaaninaisen. Intiaaniteema on tässä nostettu viime aikoina. Joo. Nyt on niin kuin hana auki tuolta. Joo. Tulee tosi paljon, kylmiä väreitä. Siis me ollaan aivan jäässä. Joo. Mitä sä tunnet sun kehossa tällä hetkellä? Siis nyt tulee niinku kylmää vettä niskaan niin, että tuntuu, että vähän niinku jää pistelisi niinku jaloissa ja käsissä, että kun se on niin kylmää. Joo. Se on niinku virtaava ja se olisi niinku huuhtelu tai semmoinen. Joo. Jännää vastapainoa tolle, niin kuin tolle alkutunteelle. Joo. Toi niska on aika kireä. Kun sä mietit sitä intiaaninaista, sitä olemuspuolta sun sisällä, niin mitä sun rupeaa nousemaan vielä? No ensimmäisenä tulee se rumpu. Vahva, mikä ääni. Just ne matalat äänet, mistä niin tykkään oikein isosti. Ja se rytmi. Semmoinen alkukanta. Se laulu, niin matala. Vähän niin kuva. Onko se kiinni enemmän siitä elämästä? No nyt mä pystyn oikeastaan hahmottamaan aika hyvin vähän sitä maisemaa. Ja niin kuin hyvin tasainen paikka, missä ollaan. Jotain eläimiä siinä ympärillä. Niin kuin ihmisiä, että semmoinen ei kauhean iso yhteisö. Mutta hyvin tiivis. Mikä sun tehtävä siellä oli? Mä oon sen rummun kanssa tehnyt paljon töitä. Sen takia se on kutsunut sua tässäkin elämässä. Joo, nyt tää voisi sanoa, että tää nyt huutaa. Joo. Keho vaatii sitä rytmiä. Kyllä. Sitä niin kuin tasasta hakkaamaa rytmiä.
Mitä muuta sulla nousi? Siinä edessäni istuu mies. Vanhempi, hyvin harmaa. Vähän painunut. Puhuu. En tiedä, olisiko hän niin kuin päällikkö tai joku tämmöinen. Tai niin kuin, ei nyt vanhi, mikä hän voisi olla nyt oikein nimi. Kertoo tarinaa. Jotakin, mitä on kerrottu aina. Mm-hmm. Nyt tulee sellainen vahva tunne, että siitä tarinasta on jätetty joku pala pois. On jotain, mitä ei sanota sinne. Mm-hmm. Se on ehkä vähän tämmöinen yksityiskohta, mikä jää häiritsee. Mm-hmm. Miksi se jätettiin kertomatta, sanomatta? Mulle tulee muuten tosi pahalla. Mm-hmm. Tulee, liittyy tähän. Voit pitää silmiä kiinni ja antaa noitten nousta. Mua rupes kutsua rumpu. No todella tämän kehän trolle tän naija kahan tällä ne naija kuoljeta. Kun jo trolle tän tätä katestan tu kuendere ma katestan teija kenne tuolla. Anne kiehä kantere laija katatastan tu kuende maasta tai atua. No no kuendere kahan testan tekee kaija kahan te kuendesta tuolle na te. Na ya.
Pulla ja kahanda ja testante ja handre kande tuena nenna. Na ja he antella ka ja handre pastente. Ka ja kuanda, ka ja kea hande, ka ja kahandra la testan tuella kanne tenta teja. Ilmeisesti lähti tulppa auki. Oi. Mulla on siis yleensä aina silmät kiinni, kun mun rummut on, niin haluatko kertoa, mitä äsken tapahtui? Ei mitään hajua. Mutta joo, intiaanit oli vahvasti nyt kyllä läsnä. Kyllä, joo. Millainen olo sulla on nyt siellä kehossa? Muuttu. Vähän vielä semmonen jonkun verran velloo, mutta se ei ole samanlaista semmoista. En mä tiedä, noin värinät levisi jotenkin ihan. Se on niin kuin enemmän kauttaaltaan. Ja vähän semmoinen, niin kuin, että tärisee ja... Joo. Jotain lähtee purkautumaan. Vahvasti kyllä. Siinä vaiheessa, kun sä avasit suun, niin mä pamahdin aivan kylmillä päällä. Ja tietyllä tavalla tuli myös ylpeyden tunne. Se tuli tosi voimakkaasti. Mä en tiedä, liittyykö se siihen menneeseen elämään vai voiko me muuten vaan ylpeyttä, että sä teet videolle tätä kaikkea, koska mä tiedän, kuinka paljon sua ehkä jännitti tämän videon aloittaminen. Kyllä sit varmaan ainakin puolet tulee tavallaan siitä, että ollaan niin vahvasti semmoisella epämukavuusalueella. Kyllä.
Nyt se palaa Pietossa. Joo, sieltä se lähtee. Et, joo, oli niinku se ennakkojännitys ja semmoinen, että niinku todellakaan, että joo, valokuvat on ihan ok, mutta videot on ollut niinku, ei pysty. Oletko koskaan itse ajatellut, että sä tekisit videoita? Never. En mä tiedä, ohjataanko sua sit siihen. Mutta niinku se... Et astut esiin. Tässä tämän kesän aikana olen kuitenkin tehnyt niinku pari videoa, mikä mä ajan laitoin ihan vaan niinku muutamalle kaverille. Joo. Et se on ollut siellä kytenyt jo. Jotain tällaista, joo. Ajattele paljon sä voisit niinku videoiden välityksellä, jos sä tekisit vaikka rumpumatkoja. Niin kuin paljon sä niinku pystyisit auttamaan sillä, mikä sua vetoo tosi paljon, mutta et miten paljon sä saisit sit sillä tehtyä muille. Täytyy varmaan itse työstää vielä tuossa sitä, että kun tavallaan on ollut vähän semmoinen fiilis, että se niin kuin rummuttaminenkin, että se ei ehkä tule niin hyvin videon välityksellä. Ei se tulekaan. Ja se pitäisi olla niin kuin läsnä. Joo, ja siis se mua alkuun, kun mua ohjattiin tekemään rumpumatkoja, niin mä olin silleen, siis mä yleensä vaan tykitän videot suoraan, katsomatta niitä mitenkään, mutta se ensimmäinen rumpumatka, niin sitä mä varmaan 5 kertaa katsoin, mä mietin, että en mä voi julkaista tätä. Että en pysty, kunnes tuli niin voimakkaat tähteläisenergia, että mä huomasin, että yhtäkkiä se video olikin siellä. Nyt nousi. Joo. Ja se niin kun, se palaute, mitä mä oon saanut muilta, niin kuin mä saan yksityisviesteilläkin, ääniviesteillä porukka laittaa, aina kun mä oon tehnyt rumpumatka. Vaikka se on ihan eri olla läsnä, se rumpu kuulostaa jotenkin niin... Joo, se laimistuu tuolla videolla aika tavalla. Mutta se kuitenkin se välittyy, se energia, mitä sä lähetät, niin se välittyy. Ja moni siis on voimaantunut niin paljon niistä rumpumatkoista, että sen takia joka kerta, kun mun tulee tunne, että pitää tarttua rumpuun ja tehdä video, niin mä teen sen aina, koska mä tiedän, että vaikka se ei tuntuisi musta välttämättä, että se olisi mua varten tai... että se saattaa tuntua kehnolta, niin se, mä tiedän sen joka kerta, että tämän takia mun piti tehdä tämä. Joo. Et tässä just kun ystävän kanssa rumuteltiin tuossa viimeksi, niin tuli sitten puhetta, että meidän pitäisi niin kun järjestää yhdessä ne rummutus. Kyllä. Ja jälleen palattiin siihen, että tarvitaan sen niin kun se paikka ja no, miten se sitten muotoutuu, mutta niin kun tämmöistä. Onko tämä nyt niinku universumille julkinen apupyyntö? On, kyllä. Tarvitaan tila siitä Salo Paimio-akselilta, että missä voimme järjestää kunnolla hyvän rumpusetin porukkaa kasaan. Joo. Yleensä universumilla on tapana vastata näihin asioihin. Se on... Ja niin kuin itsellä ollut vahva, että mähän kuskaan sitä rumpua mukana, kun on tullut piireihin ja näin, että se on tärkeä väline, se ääni. Joo, ja siis silloin, kun sä ensimmäistä kertaa rummutit, niin mähän pääsin itse pötköttelemään. Joo. Ja mä sain vaan olla, vähän purkaa traumaa. Vitsi, se oli makeen kuulosta, koska on tottunut, että itse on se, ketä rummuttaa, koska se rumpu kutsuu mua niin usein. Mutta sitten kun saikin olla vaan se vastaanottava osapuoli, niin se on kyllä niinku ihan huikea. Joo, sit saa ihan eri tavalla sit taas sillä lailla. Kyllä. Itsellä on ehkä vähän se, että se lähtee tavallaan, että kun ottaa sen rummun, niin se kone lähtee käyntiin. Niin kun nyt sitten... se kone lähti, vaikka ei ollut rumpuukaan. Että... Joo, ja kun mä mietin tuossa vielä niin kun aamulla sillain, että kun piti olla ensin piiri, että otaks mä niin kun sen rummun, totta joo. Kai, joo. Ja sitten kun tuli tämä muutos, että se nyt menikin vähän toisinpäin tämä juttu tänään, joo. Niin sitten se rumpu jäi kotiin. Joo, joo. Ei niinku kuulunut ottaa sitä nyt mukaan. Ja sehän siinä just onkin, että tosissaan tuli, tänä aamuna tuli niinku viimeinen peruminen, että me oltaisiin oltu 200 täällä niinku piirissä muuten, että tuli niinku se, että on ollut paljon porukkaa kipeänä ja kaikilla on tarkoitus. Nähtävästi, piti piiri peruuntua, että me saatiin toteutettua tämä tänään ja mitä tämä nyt sitten pistää energioit liikkeelle. Ainakin mulla rupesi maha murisee, että selkeästi energiat lähti. Kyllä tapahtuu jotain, joo, ja niin kuin edelleen menee semmosia kylmiä laineita ihan huolella. Että... Mutta se pahin olo meni ohi. Joo, hyvä.
Tätä tulit hakemaan tänään siis. Tätäkin. Katsotaan, mitä se tuo sitten, kun sä päästit sen tulpan sieltä. Että mitä, koska silloin, joo, kun me vapautetaan jotain meidän sisältä, niin aina tulee jotain tilalle. Joo. Et katsotaan, jännä nähdä mitä. Tää on jännä. Mun rupeaa tuntua siltä, että tää oli niinku se syy, miksi me kuvattiin. Ja nyt niinku tavallaan alkaisi olla purkissa. Mut onko sulla jotain semmoista, mitä sä haluisit sanoa, ketä tämän videon ääreen tulee ja katsoo tämän videon? Että mitä sä haluisit niinku heille sanoa? Ei muuta kuin kohti niitä epämukavuusalueita. Sieltä se löytyy. Kyllä. Nyt on aika hämmentynyt olla tässä kohtaa. Joo. Ja niin kuin pöyhitty. Siis niin kuin, joo, hyvin pöyhitty. Joo. Vähän niin kuin mä sanon hoidon jälkeen aina asiakkaille, voi olla semmoinen niin kuin pidelty. Joo. Tämä on just semmoinen. Nyt on hyvin pidelty. Joo, eikä nyt niin kuin enää korvassakaan. No niin, hyvä. Ja toi niskakoukku on tuo vielä kiinni, mutta ei se vedä enää. Joo. Se voi olla jotain muuta työstettävää vielä. Joo, varmasti sitä piisaa. Kyllä. Mut hei, ihana kiitos rohkeudesta ja kiitos, että sä tulit tähän näin. Ja ties mitä tää ammentaa vielä muille ja meille. Ja no, toivottavasti ei voi tietää paljon. Kun kaikella on aina tarkoitus, niin nähtävästi. Mä uskon, että tällä on joku iso juttu, semmoinen tunne mulla. Joo. Mielenkiinnolla odotan jatkoa. Kyllä. Mut kiitos. Kiitos. Kiitos kaikille teille, ketkä tämän videon pariin tulitte. Joo. Ja tosissaan... Ja niin, ihan. Tosissaan pilvin tiedot mä laitan sitten tuohon videon alas, niin saatte olla sitten, joo, suorassa yhteydessä, jos kaipaatte joko niihin piireihin tai jos tila järjestyy tai hoitoon, joo, tai mitä ikinä tulee. Tila kun löytyy, niin samassa voidaan toteuttaa sitten niin molempia. Kyllä. Joo. Rummuttelua tai onko se sitten yhtä sulavaa sotkua kaikki keskenään. Niin, mutta kaikki mahdollista, kyllä. Joo. Jotakin tällaista on tilauksessa nyt sitten vetämässä. Joo. Isosti. Kyllä. Yes. Mutta nähdään taas ensi videolla ja muistakaa rakastaa. Moi moi!